Tervehdys arvoisat katsojat, ja nyt olisi taas arvan raaputus. Tätä on paljon pyydetty ja nyt tässä sitten tulee. Eli ystäväpäivä tässä lähestyy, niin ystäväpäivä S-arpa rapsutellaan tästä. Ja mulla on tässä 2 euron kolikko. Odotetaan oletuksena, että tulisi vähän messevämpiin voitto. Miten mä saisin tämän kameran tuohon? Noin. Tämä näköjään risti nollaa. Varmaan lukikin tuo, mutta en mä nyt kattonut sen tarkemmin. Eli tuossa olisi nyt ensimmäinen. Ja siitä ei nyt riviä tule. Voittosumma olisi ollut 500 €. Joo. Sitten toinen. Risti, risti, nolla. Nolla, risti, risti. Jos olisi täällä risti tai tossa, niin olisi vielä mahis. Mutta todennäköisesti ei. Joo. Ja tuolle tulee ympyrä. Ja tuolta olisi tullut 20, jos olisi ollut jotain voittamisen arvoista. Sitten seuraava, 3. Mä tosiaan ei minkäännäköistä luottoa näihin ole, että mä ostin nyt sen takia, kun on pyydetty näitä raapuja. Mites tää nyt on erilainen? Mitäs tässä nyt? Peli 3. Joo, 3 samaa rahasummaa. Niin 200 tonnia tossa olisi. Siihen se sitten jää. Ja viimeinen, että mä oon jo luovuttanut tän. Nää arvat on kyllä niin huonoja. Vitonen, 500, 2020 tonni. Eli hei, mitä voitto, 4 € taas meni veikkaukselle tosta ohi mennen. Ja nyt on tää S-arpa tälle keväälle raaputettu. Ja tää nyt oli tää ystäväpäivä arpa. Ja mä en oo nyt veikkauksen ystävä. En mä oo kyllä ollut pitkään aikaa, mutta tässä tää. Ei kehumista.